Meikäläisen räppi lähtee siitä, että ollaan vihdoin viimein saatu softa onnistuneesti Azureen asennettua tuotantoon, niin lähdetään pohdiskelemaan, mitä tapahtuu sen jälkeen. Toimiiko tekniikka? Toimii. Bileet tyypillisesti, jei, vihdoin ollaan siellä. Ja elämä hymyilee. Ja suoraan seuraavaan projektiin. Vai niinkö? Mä oon ainakin kuullut huhuja, että joskus on käynyt vähän niinkin, että ei välttämättä ihan heti päästä juhlimaan, vaan jotakin pientä juttua tarvitsee sen jälkeen tehdä, ja se ei ole välttämättä aina kauhean kivaa ja helppoa. Mutta miksi tällainen aihe, ja mitä tarkemmin ottaen? Olen siis Sami Poimala, työskentelen Offbeat Solutionsissa, ja tyypillisesti aika paljon pelastetaan projekteja, pulassa olevia aikatauluongelmia, suorituskykuongelmia, milloin mitäkin ongelmia. Ratsastamme sinne sitten valkoisen ratsan paikalle katsomaan, että mitä tässä voitaisiin hommalle tehdä. Alkuun hieman motivaatiota, minkä tyyppistä keskustelua ollaan tuolla kentällä kuultu näihin aiheisiin liittyen. Asiakas saattaa siellä testailla sitten uutta hienoa palveluaan ja raportoi sitten, että no, yritin tehdä tällaisen uuden tilauksen siellä. Ja se ei nyt sitten mennyt ihan niin kuin Strömsössä, vaan tuli joku mystinen virheilmoitus, mistä tämä niin kuin johtuu. Onneton koodari siellä sitten sanoi, että no hankala sanoa, se on siellä tuotantopannussa, kun ei tuota Stack Trace nyt ole näkyvillä, että kauhean vaikea sanoa, hankala juttu. Toinen kysymys asiakasta tietysti kiinnostaa, että kuinka hyvin tämä niin kuin perfaa tai meidän palvelu siellä tuotannossa. Omakohtaisia kokemuksia hänellä varmasti sitä onkin, mutta entäs noin niin kuin suurempi yleisö, miten kaikki käyttäjät ympäri maailmaa, miten he niin kuin kokee tämän palvelun käytön, joutuu se odottelemaan siellä hirveästi. Kuinka paljon ne muut on saanut niitä virheitä, kun mä en onnistunut tässä tilauksen tekemisessä, niin entäs muut käyttäjät ympäri maailmaa. Ja siitä sitten arvaillaan, että no kyllä se varmaan ihan hyvin toimii. Ainakin mä eilen kokeilin, niin näytti, että hyvin toimii, mutta sitten meillä on laitettu noin Google Analytics-tagit, kun te välttämättä haluaisitte nyt seurata tätä käyttöä, että mahtaakohan se nyt perfata riittävästi se Googlen palvelu. Tämä on kauhean hankalaa mitata tämmöistä käyttäjäkokemusta. Ja tähän väliin kerrottakoon muuten anekdoottina. Eräs kollega kertoi, heillä oli Google Analyticsin tagit käytössä ja he halusivat tehdä vähän tämmöistä suorituskykytestausta. Ja heitä sitten vähän murehdituttiin tämä homma, että mitähän Google mahtaa tykätä siitä, kun me laitetaan tuolta 500 koneita pommittamaan meidän palvelua ja siellä on ne Analytics tagit. No he kysyivät Googlelta, että mitä te olette tämmöisestä hommasta mieltä. Sitten sellainen proverbiaalinen hiljaisuus ja Googlen pojat vastaa, että antakaa mennä, kertokaa ihmeessä, jos saatte nurin meidän palvelun. Et ilmeisesti siellä on rautaa riittävästi. No, sitten hieman toisesta näkövinkkelistä. Ei pelkästään asiakas, mutta meidän niin kuin tiimin vetäjä tai tähän arkkitehti saattaa olla kiinnostunut siitä, että meillä on useampia kymmeniä palveluita ylläpidettävänä, että kuinkahan nämä niin kuin mahtaa pärjätä siellä maailmalla. Saanko meidän asiakkaat hirveästi yellow screen of death ja siellä tai muuta. Että yhtä palvelua on vielä helppo seurata, mutta entäs jos niitä onkin useampia, niin koodari sitten on vähän ihmeessä, että no millä ihmeen konstilla minä nyt tuohon vastaan, että pitääkö minun mennä niin kuin joka päivä kiertää kaikki meidän serverit läpi ja toivoa, että sieltä jostain löytyisi jotain logitietoa siitä, että millaisia virheitä on tullut. Mä nyt vähän mieluummin tässä keskittyisin tähän uusien asioiden koodaamiseen. No, siitä on havaittu, että on yksi tällainen vähän hitaasti suoriutuva sivu esimerkiksi, niin sitten arkkitehtiä kiinnostaa, että no luultavasti ongelma on tietokannan käsittelyssä, että se yleensä on ensimmäinen kohta, mitä kannattaa kyseenalaistaa, jos näyttää hitaasti palvelu toimivan. Niin no mistäs minä nyt sitten tiedän, että sehän on siellä tuotannossa, enkä mä sinne pääse katsomaan, ja muutenkin on ehkä käytössä joku ormihärveli siellä, eikä nyt ihan varmoja olla, että mitä kyselyitä siitä nyt sitten maailmalle lähtee. No, sitten on ehkä tämmöinen MVC-saitti, missä on keksitty joku oma tapa välittää urliparametrissa tietoja, on koodattu sinne oma model binderiin ja jossain kohtaa näyttäisi, että ei tämä nyt toimikaan ihan oikein, mistä ihmeestä tämä niin mahtaa johtua. Ja koodari on sitä mieltä, että no varmaan sinne binderissä saattaa olla bugi, mutta kauhean hankala sanotaan, se on siellä tuotannossa onnellisesti hyrräämässä, että en mä nyt oikein pääse sitä debukkaamaankaan. Niin tämä kuulostaa kauhean niin kuin epätoivoiselta ja saattaa tulla mieleen, että ei tässä nyt ole hirveästi tehtävissä hommalle, että onko tartuttava lopullisiin ratkaisuihin. Mutta jos me hetkeksi pysäytään miettimään, niin ongelma ei välttämättä ole ihan näin karmea. Että on hieman toivoa, kun mietitään. Eli mitäs nämä meidän ongelmat nyt siellä oli? Me haluttiin niin kuin tietää esimerkiksi tuotannossa tapahtuvia virheitä. Niin ensimmäinen on, että aloitetaan nyt talteen ne virheet tavalla tai toisella. Aina kun asiakkaalle tulee siellä server error, niin tavalla tai toisella tämä tieto pitää saada meidän talteen, jotta me päästään korjaamaan virheitä.
No se meidän ylläpito-osaston vetäjä siellä oli kauhean kiinnostunut, että minkälainen on virhetiheys niin näissä kymmenissä palveluissa. Niin sitä auttaa se, että ne virheet ei olekaan tallessa pelkästään siellä yksittäisellä palvelimella, vaan mahdollisesti jossain keskitetyssä paikassa, josta nähtäisiin heti kertalaakista, että mikä on meidän palvelujen tilanne. No toinen on sitten se, että olisi kauhean kiva, jos kehittäjä saisi jotain niin kuin diagnostista tietoa siitä, kun se vaikka menee itse testaamaan sitä tuotantopalvelua ja huomaa, että toden totta, että eihän tämä meidän binderi täällä näytä toimivan, että mitään täällä nyt oikein niin kuin tapahtuu. Siihen olisi kiva saada jotain apuja. Ja sitten viimeisenä, niin sen verkkopalvelun toimintaa voidaan kyllä seurata ihan kattavillakin keinoilla. Ja saadaan niin kuin tämmöinen tieto siitäkin, että kuinka paljon se Google Analytics nyt siellä oikeasti hidastaa sitä meidän palvelua, vai onkohan ne ongelmat jossain ihan muualla. Ja millä vehkeillä tämä sitten onnistuu, niin ensimmäinen on, nämä on esimerkkejä, eikä pelkästään Azuressa käytettäviä myöskään nämä kaikki, mutta toimii erittäin hyvin myös siellä, mutta voi käyttää muuallakin. Mutta on Elma, kuinka moni tietää, mikä on Elma, puolet, kuinka moni käyttää Elmahia, 2/3. Jes, joku oli hereillä. Ja sitten Elma R on sitten sen päälle vähän laajennus. Kuinka moni sen tietää? Merkittävästi vähemmän, muutama käsi. Kolmantena Glimpse, semmoinen Sveitsin armeijan linkkari koodarille. Kuinka moni siitä tietää? Ihan muutama käsi nousee siellä täällä. Ja viimeisenä Nyyrelikki, kuinka moni siitä tietää? Vähän useampi, nyt varmaan kun se julkistettiin ja Azurekin sitä, tämä Microsoftikin mainostaa, niin varmaan kuinka moni kuuli sitä kautta ensimmäisen kerran. Yksi kehtaa tunnustaa. Jes, ja se mikä näissä on vielä parasta, niin on se, että suurin osa näistä on open source ja ilmasta, eli en ole markkinoimassa mitään kalliita tuotteita täällä. Nyyrelikin kohdalle ei tullut noita ikoneita, siitäkin on kyllä ilmaisversio olemassa, mutta sitten vähän rankemmat systeemit maksaa jotain, siitä lisää tuossa vähän myöhemmin. No sitten saattaa tulla mieleen, että no kyllähän Microsoftkin tarjoaa jotain välineitä, haluttaisiko me niitä käyttää mahdollisesti, niin on mahdollista tehdä remote-debukkausta. Kuinka moni on kokeillut remote-debukkausta jonnekin? Muutama. Entä Azureen? Vähän harvempi. Yes. No ensinnäkin vaatimus, että se nyt olisi helppoa ja siitä saisi kunnon dataa, niin pitää tietysti olla debug-bildi, jota ajetaan siellä tuotannossa. No onko se hyvä idea, niin siitä itse kullakin on omat mielipiteensä. Ja nyt tulee sitten vähän vanhaa tietoa, eli jos web-roolissa olevaa saittia halusi debugata, niin silloin siellä piti asentaa tämmöiset remote toolsit ja enabloida remote desktopi, joka oli sitten saattoi olla parhaimmillaan epätriviaali harjoite. Mutta nythän sitten tässä viime viikolla julkistiin myös web-saiteille, että niitä voi myöskin remote debugata ja sen pitäisi olla huomattavasti helpompaa. Itse en ole kokeillut, onko joku kokeillut web-saittien remote debukkausta. Yksi käsi nousee, pari lisääkin. Jutellaan tuossa tauolla, miten se toimii. No, sitten on vielä se, mentiinkin pari pykälää, mutta kuitenkin remote debukkaus niin sanotaan merkittävästi hitaampaa kuin lokaalikoneella. Joskus tuntuu, että lokaalikoneellakin se on vähän turha hidasta, kun latellaan kaiken maailman symboleita sieltä täältä. Mutta saati sitten, jos se vielä tehdään tuosta verkon yli toiselle puolelle maapalloa, niin vähän hitaampaa. Mutta ehkä suurin ongelma on sitten kuitenkin se, että voidaanko meidän tuotantopalvelulle mennä laittamaan sinne breakpointti ja keskeyttää homman palvelu siihen paikkaan, kun mä siellä vähän testailen. Joskus se onnistuu, joskus ei. Ja sitten on vielä sellainenkin murheenkryyni, jos meillä on Azuressa palvelu pyörii ja meillä onkin siellä 10 instanssia palvelemassa, niin mihinkä se instanssi, niistä mä sen breakpointin saan laitettua. Se on randomilla jossain. Ja sitten jos mä sen selaimella menen käyttämään sitä palvelua, niin satunko tulemaan samaan palveluun niin, tai samaan instanssiin, niin enpäs tiedäkään sitä. No sitten on IntelliTrace, kuinka moni on sitä käyttänyt. Muutamia käsiä nousee. No se on tietysti vain ultimate-herkku. Onko se ongelma, niin se tietysti riippuu sitten tapauksesta. Ja sitten se, että se on per deployment tehtävä asetus, eli kun vien sinne Azuren uutta palvelua, niin siinä vaiheessa mun pitää sanoa, että enabloidaanko IntelliTrace vai eikö. Mä en pääse kivasti sinne portaaliin ruksaamatta, niin nyt laitapas IntelliTrace hetkiksi päälle. Ja se, miksi se saattaa olla ongelma, on se, että kun mä sen sitten laitan päälle, niin sen jälkeen palvelun suorituskyky tipahtaa raporteista riippuen niin aika paljon. Pahimmillaan merkittävästi, että se on melkeinpä käyttökelpo, mutta se on vähänkin enemmän käyttäjiä palvelussa sillä hetkellä.
Eli näistä en nyt tässä yhteydessä puhu sen enempää. Nämä on vähän tämmöisiä raaimpia välineitä, mikä ei välttämättä tämmöiseen tuoton käyttöön sovi siinä yhteydessä, kun asiakas siellä kyselee, että miksi tämä mun tilaus ei mene läpi. Ja joillekin se kuitenkin menee, niin me halutaan ehkä palvella niitä asiakkaita, jotka, joilla se tilaus menee läpi. Piirretään hieman kartalle, että miten nämä palvelut sijoittuu tänne. Eli siellä on meidän hieno palvelu pyörii, vaikka vaan nyt Azuressa. Sen kylkeen me asennetaan Elma, joka tallentaa nämä virhetilanteet Stacktraceen jonnekin sinne palvelimelle. Voi olla tietokanta tai joku muu, jos myöhemmin tulee lueteltuna minne kaikkialle. No sitten nämä Elmahin virheet saadaan Signal R-putkea pitkin lähetettyä tuommoisen Elma R-dashboardiin, mistä kivasti nähdään kerralla sitten useamman palvelun tilanne. No sitten on tämä Nyyreliikki, mikä vaatii, että tuonne palvelimen kylkeen asennetaan semmoinen pieni agentti, joka sitten lähettää tietoa Nyyreliikin saitilta löytyvään tämmöiseen dashboardiin, mistä saadaan sitten. Se onkin kivan näköistä käppyrää, katsotaan niitäkin tuossa vähän myöhemmin. Ja viimeisenä oli tämä Klimpse, joka myöskin asennetaan tuonne palvelun yhteyteen. Ja sitten kun se on sinne asennettu, niin saadaan sinne meidän web-saitin yhteyteen tämmöinen kiva lärpäke, mistä nähdään paljon mielenkiintoisia asioita. Eli siinä on niin kokonaisuus siitä, mihin nämä palaset sijoittuu. No, Elma oli tosiaan suurelle osalle porukasta tuttu, eli lyhenne tulee tuollaisista sanoista. On joukko moduuleja ja handlereita, mitkä voidaan asentaa meidän palvelun yhteyteen. Ja mukavahan tässä on se, että se on äärimmäisen helppo asentaa. Jos ollaan tekemässä uutta palvelua, niin sanotaan vain nugettiin, että nyt mulla on Elma mukaan ja se on niin ritimmat siinä. Mutta jos ei olla oltu kaukaa viisaita ja asennettu sitä heti mukaan siinä kehitysvaiheessa jo, ja asiakas rupeaa kertomaan, että virheitä tulee enemmän kuin tarpeeksi, niin voidaan myös pistää se sinne ihan tuotannossa olevan palvelun kylkeen. Että tässä olisi nyt tämmöiset kivat pikku lisämoduulit tänne, että virheet mulle kiitos, ja homma toimii. Ja virheet voidaan tosiaan tallentaa hyvin monen eri paikkaan, lähes mihin tahansa tietokantaan. Ja tässä on mukavana myöskin sellainen, että se ei vaadi omaa tietokantaa, eli se Azuressa pyöritetään, niin voidaan laittaa saman tietokantaan kuin meidän oman sovelluksen datat. Eli sille tulee omat taulut vaan sinne ja muutama proseduuri, niin ei tule ylimääräisiä kustannuksia siitä. Tai sitten voidaan tallentaa XML-failin levyn kulmalle, tai toimii myös pelkästään muistinvarasena. Itse esimerkiksi käytän kehitysympäristössä usein tuota in-memory-toimintatapaa, eli mulla ei ole tietokantaan tule miljoonia rivejä, mitä kun väkisinkin koodaan sinne 1000 pukia kehitysvaiheessa, niin turhan niitä on sinne kantaan tallentaa niin jälkipolville, vaan ihan muistinvarasena, ja sitten kun sovellus starttaa seuraavan kerran, niin muististotta niin tyhjennetään ne. Kattava filtteröintimahdollisuus Elmahissa, eli ihan kaikkia virheitä välttämättä ei haluta sinne kantaan laittaa. Voidaan, siinä on tämmöinen oma skriptikieli, millä voidaan tehdä hyvin monipuolisia filtteröintejä. Jos halutaan vähän yksinkertaisempia, vaikkapa nyt noin 404, niin siihen on helpompikin tapa filtteröidä ne pois. Mutta lähinnä pointtina, että täällä voi tehdä aika paljon asioita filtteröintipuolella. Ja muutenkin on oikein mukavasti plugattavissa. Eli jos tämän filtteröintikielen ilmaisuvoima ei riitä, niin sitä vaan koodat sitten oman, ihan C-sharpilla oman mokkulan sinne, joka vaikka sitten randomilla laittaa, että tätä ei tallenneta tai ihan miten lystäät. Ja sitten samoin virheen raportointi, aikaisemmin oli kerrottu, että mihin tahansa tietokantaan tai XML tai in-memoryin, niin jos nämä ei riitä, niin sitten voit pistää sinne oman plugin, että laitetaanpa sana jonnekin muualle, vaikkapa sinne Elma R-dashboardille, mikä on toteutettu tällaisella plugilla. No, siinä on lyhyt kuvakaappaus siitä niille, jotka ei ole nähnyt, eli tämmöinen indeksisivu, tuoreimmat virheet, mitä nyt on tällä koneella tullut, näkyy konetta ja HTTP-koodia ja tyyppiä ja lyhyt kuvaus virheistä ja käyttäjän nimi ja päivä ja aika. Ja sitten tuosta detailsista, kun klikkaa, niin sitten saa vähän tarkempaa dataa, eli paljon kaivattu Stacktrace, niin tästä se koodari ehkä pääsee jo vähän arvioimaan, että mistä mahtaa olla kysymys. Juupeli. Enkö mä tänne kuulu? Piilo. Onks nyt parempi? No metallimies kun on. No joo. Täällä on kiva pimeessä olla. No joo, eli saatiin Stacktrace. Eli siitä päästiin vähän arvailemaan, että missä mahtaisi vika olla.
No, lyhyesti vaan Elma R, eli tämmöinen itse asennettava dashboardi voidaan asentaa sinne palvelun kylkeen tai yhdelle keskitetylle palvelimelle, jonne sitten lähetetään halutuista palveluista virheitä. Ja tämähän on tämmöinen aika kuuma ja hotti Signal R-toteutus, eli tosiaan palvelussa kun tulee exception, niin siinä ei mene montaa millisekuntia, kun se ilmestyy tonne noin. Tuossa kuvakaappauksessa ei vielä näy, mutta siinä vähän alempana on vielä myöskin semmoinen piirakka diagrammi, mikä näyttää, että minkä tyyppisiä virheitä on tullut, ja sekin sillä niin lennossa elää ja päivittyy saman tien. Niin se on aika kuuma toteutus. No sitten Klimpse, joka on siis tämä sveitsiläinen linkkari, niin heidän sloganinsa on tämmöinen Server Insight in Browser, eli tämähän on kauhean kiva juttu sitten Azuressa. Erityisesti, jos koetaan, että ei ole kiva remote desktopilla mennä sinne ottamaan yhteyttä. Ja varsinkin, jos meillä on taas useita instansseja, niin jos sattuu jostain syystä olemaan instanssikohtaisia eroja, niin siinä ei sitten RDC paljon auta. Mutta Klimpsehän sitten näyttää meille juuri sen tilanteen, millä palvelimella satutaan milläkin hetkellä selaimessa olemaan. Sama tarina tässäkin, niin kuin tänä päivänä lähes kaikissa komponenteissa, asennus on äärimmäisen helppoa. Nukettiin vaan sanoa, että Klimpse mulle kiitos ja se on siinä. Siinä on esimerkki, mitä se ensimmäisenä näyttää, kun se laittaa päälle, niin nähdään, että se kertoo, että mihinkä se aika nyt tässä itse asiassa kuluu. Eli siellä ollaan verkkoa pitkin odoteltu dataa 14 millisekuntia ja serverillä aika on vietetty 1,7 sekuntia. Klientissa on sitten ilmeisesti JavaScriptia. Taitaa vähän metallinen olla vieläkin tämä soundi. Ei auta. No, JavaScriptia suoritettu 800 millisekuntia. Ja sitten serveripäästäkin osataan erotella, että action-metodin suoritus on kestänyt tuon 346 millisekuntia ja näkymä on sitten renderöity siellä vähän pidempään. Ja näkyy myös MVC-saitti kyseessä, niin näyttää, että mikä kontrolleri ja mikä action-metodi on ollut pääasiallisesti vastuussa tästä pyynnöstä. Ja vielä, jos olisi ollut jotakin ajakskutsuja siinä samalla, niin niidenkin lukumäärä näkyisi tuosta heti tällä kertaa. Ei ollut, niin pyöreä nolla. Ja tämähän näyttää sitten tosiaan Server Insight in Browser, niin näyttää webconfigin asetukset ja kaikki mahdolliset, mitä siellä palvelimella tapahtuu, mitä assemblyjä on ladattu, missä prosessissa ollaan, millä tavalla issi on konfiguroitu, mikä kulttuuri on päällä. Ja kaikki mahdollinen ja mahdoton melkeinpä. Ja siinä on yksi esimerkki siitä, mikä hieman jo helpottaa, jos on vaikkapa suorituskykyongelmasta kysymys, niin näyttää serverille, että mitäs kaikkia metodeita siellä suoritettiinkaan, kuinka paljon missäkin kohtaa meni aikaa. Eli tässä nyt näyttää, että meillä on index-metodin suoritukseen mennyt suurin osa ajasta, eli jos meidän mielestä tuo on liikaa, niin sittenpä siinä on meillä yksi selkeä paikka, että kannattaa hieman tutkailla, mitä siellä tapahtuu. No. Mitä muuta se sitten näyttää, niin tämä on tosiaan Aspnetissä toimiva, voi olla MVC tai WebForms-saitti, ei ole sillä väliä. Näyttää, mitä tietoja requestissä meni ja mitä datasessiossa on. Jos olisi WebForms-saitti kysymyksen, osaisi näyttää vähän viefsteittiä kivemmassa muodossa. MVC-saitin tapauksessa näytetään, mitkä kaikki kontrollerit osallistuneet tämän pyynnön toteuttamiseen. Jos sillä olisi useampia näkymiä, partial näkymiä esimerkiksi, niin nähtäisi sekin, että mitkä kaikki näkymät tähän on renderöity ja mitä model bindereita on käytetty. Eli tästä nyt sitten päästään kiinni siihenkin, että oliko se meidän oma model binderi käytössä ollenkaan. Yllättävän usein käykin niin, että meillä on se oma model binderi siellä, kyllä tämä pitäisi näin toimia, mutta sitten kun katsotaankin, niin kappas. Sitäpä se ei ajettukaan ollenkaan. Että välttämättä siinä ei sitä bugia ollutkaan, vaan se oli jossakin ihan muualla. No, sitten kaikkea muuta pientä kivaa. Mitä tietokantakyselyitä tämän näkymän suorittamisen aikana tehtiin. Leplugin löytyy N-Hibernatelle, Entity Frameworkille, Adonetin perus SQL Connectionit, saatan purkaa auki. Jos on IOC-containerin käytössä, niin saa näyttää sieltä ainakin Autofagille ja Meffillä, että tällaista rajapintaa pyydettiin ja tällainen konkreettinen luokka saatiin. Aika mukavaa diagnostiikkaa. Voidaan seurata, millaisia logikirjoitusoperaatioita tehtiin. Tai jos on Signal R-palvelu, niin mitä hubeja on olemassa ja millaisia yhteyksiä muodostettiin. Eli aika kattava setti tietoa saadaan näkyville. Ja jos nämäkään ei vielä riitä, niin totta kai homma on täysin plugattavissa, eli kirjoita sinne oma plugini, että tämmöistä tietoa mä haluaisin sinne lisäksi. Esimerkiksi monet CMS on näköjään lähtenyt tähän hommaan mukaan, että CMS on jotakin omia käsitteitä, niin sitten saa Klimpseen kiinni, että no, nyt meidän CMS käytettiin tätä palvelua ja tätä mokkulaa tuolta ja näillä parametreilla. No sitten lyhyt
demo, että miltä se käytännössä näyttää. Näyttääpi tota Glimpsen käyttö. Saisinkohan tämän sinne näkyville sotkematta. Noin, eli siinä on yhden palvelun etusivu, ei kannata hirveästi kiinnittää huomiota siihen, mitä siellä varsinaisella palvelussa näkyy, mutta ihan perustetta web-saitti. Ja Glimpsehän tällä hetkellä ei ole käytössä, eli se ei siellä mua hidasta mun suorittamista ollenkaan, mutta sitten kun mä menen tämmöiseen urliin, niin se täältä mä voin mennä laittamaan, että nyt mä haluaisinkin vähän pureutua tarkemmin, mitä täällä tapahtuu. Klikkaan tosta, että Glimpse päälle. Ja täällä se sanookin, että tämmöinen keksi laitettiin, asetettiin, eli tämä on nyt sessiokohtainen asetus. Eli tämä on, kun minä kirjautuneena käyttäjänä selaan tätä saittia, niin mulla Glimpse on käytössä. Eli ei hidasta muiden käyttöä ollenkaan. Ja nyt kun mä sitten lataan uudestaan tämän etusivun, niin tännehän ilmestyy tämmöinen kiva lisätietomokkula, joka heti tuossa näyttääkin, että N-Hibernate on käytössä. Näkyykö taakse asti muuta? Näkyy. Näyttää, millaisia kyselyitä siellä tehtiin. Muutama selekti, 13 kappaletta näköjään, ei tehty inserttejä, updateja eikä deleteitä. Ja vielä mikä parasta, niin sehän näyttää myöskin sen generoidun SQL:n, että mitäs tarkalleen ottaen sinne kantaa nyt sitten käytiin selektailemassa. Näyttää suoritusaikoja. Eli ei tarvittu mitään erillistä softaa, profileria tai muuta sinne tämän saamiseksi. Että hei, mennään suoraan tästä selaimesta, että mitäs nyt tämän sivun lataus meillä nyt. Mitä tietokanta-aktiviteettia siitä seurasi. Ja täällä nähdään myöskin sitten näitä eri plugineja, eli Autofakki vaikka taas käytössä. Ja täällähän se kivasti näyttää sitten suuren joukon, mitä kaikkia luokkia on pyydetty. Tuolla on esimerkiksi tuollainen eSampleBL kysytty, ja sitten ollaan saatu SampleBL-niminen konkreettinen luokka siitä. Pikaisesti näytän muita, niin tosiaan webconfigin tiedot löytyy sieltä kivasti. Connection stringitkin löytyy, jos ne on webconfigin laitettu, autentikaatiotietoja. Ympäristöstä näyttää olevan prosessorimäärää, käyttöjärjestelmää, webserverin tietoja, versionumeroita, frameworkin tiedot, prosessin tiedot. Ja tässä tosiaan sitten vielä tämä erittely näistä suoritusajoista. Metodeittain. Ja jos olisin ajakskutsuja ollut, niin ne näkyisi sitten tässä. Model bindin kohta on tuossa nyt disabloituna, koska tällä sivulla ei käytetty sitten yhtään model binderia. Löytäisinkö mä täältä jostakin sellaisen sivun, missä käytettäisiin. Mennään vaikka tonne. Tuosta nappula, niin tämähän ilmestyikin enabloiduksi, ja sehän meille kertoo, että täällä on esimerkiksi käytössä tämmöinen kuin Finnish Date Time Model Binder. QueryTringissä on tosiaan ihan päivämäärä suomalaisessa muodossa, päivä, kuukausi ja vuosi, ja siinä sitten käytetty meidän omaa Model Binderia, ja sitten se vielä näyttää, että mitä se sieltä valautti. Näyttäisi toimivan ihan kivasti. Noin lyhykäisyydessään. No, New Relicistä sitten vielä. Minnekäs mä nyt menisin, että olisi kauhean metallinen. Eli tää on tämmönen aika lailla kokonaisvaltainen palveluiden seurantajärjestelmä. Voi seurata verkkopalvelua, tai voi seurata palvelinta, sen CPUn muistin käyttöä, verkkoyhteyksien, levyjärjestelmien käyttöä, tai voi seurata mobiilisovelluksia ja raportoida kaikki sinne yhteen keskitettyyn portaaliin. Ja mikä sitten erityisen mukavaa tuossa verkkopalvelupuolessa, niin voi myös seurata, että millä tavalla se JavaScriptin suorittaminen kestää siellä klientissa. Siinä on hyvin simppeli ensimmäinen dashboard, eli nähdään ajan yli, minkälainen on ollut responssiaika palvelussa, että onko ollut heikkoja hetkiä. Ja sitten myöskin näkee hyvin, että missä se aika menee itse asiassa, osaa kertoa, että tästä ajasta
suurin osa on tosiaan viittyillä .NET CLR:n puolella, mutta että myöskin tietokannassa on käyty jonkin verran. Ja jonkin verran on myöskin näköjään pyyntö joutunut jonossa odottelemaan suoritustaan. Eli täältähän sitten helposti näki, että jos nyt sitten tietokannassa onkin 90% ajasta, että kannattaisikohan nyt ruveta mahdollisesti jonkinlaista välimuistitoteutusta tekemään tähän palveluun. No sitten tämmöinen sangen mielenkiintoinen näkymä on tämmöinen niin sanottu karttanäkymä, mistä nähdään, että kun ollaan tehty sivulatauksia tähän meidän palveluun tässä keskellä, niin sitten tällä oikeassa reunassa näkee, että itse asiassa tähän käyttää aika montaa palvelua. Eli tästä me sitten kivasti nähtäisiin se, että kun meillä on se Google Analytics ja siinä kun nyt lukee sitten se muutama hassu millisekunti, niin eipä voida sitä syyttää siitä, jos meidän oma palvelu toimii heikosti. No siinä hieman hinnoittelusta web-sovellusten osalta. Mobiilipalvelulla on oma hinnoittelunsa. Lite-versio, jolla saa ihan perusjutut näkyviin, niin on tosiaan ilmainen. Standardi, joka siinä muistaakseni tulevasta toi karttanäkymä esimerkiksi, niin siitä joutuu maksamaan jonkun verran. Ja Pro-versio, mistä en itse asiassa tarkalla edes tiedä, mitä kaikkia eroja noissa on. Mun mielestä Litelle ja Standardilla pääsee jo aika pitkälle. Ja nyt, mikä oli se kauhean mukava uutinen, niin oli se pari viikkoa sitten julkaistu tieto siitä, että Standardin saa tosiaan ilmaiseksi, jos sen tilaa tuolta Azure-storen kautta. No, vähän yhteenveto, että millä tavalla nämä eri mokkulat sijoittuu sitten tämmöiselle pienen nelikenttään. Eli onko nämä sellaisia palveluita, mitä kannattaa käyttää jatkuvasti ja koko ajan, vai ottaa käyttöön vaan tarvittaessa. Eli se olisi tämä X-akseli ja Y-akselilla sitten, että onko tämä niin kuin nörtin tuokelu, kehittäjähärveli, vai olisiko se tämmöistä jatkuvampaa tai niin kuin seurantaa ja ylläpitotoimintaan paremmin sopiva härveli. Eli Elma on semmoinen, jonka voi sinne taustalle laittaa pyörimään ja se vaan keräilee niitä virheitä sinne tietokantaan, niin se voi ja kannattaa ehdottomasti olla jatkuvasti käytössä, ei ole mitään syytä olla ottamatta sitä ja pitämättä päällä myös tuotannossa. Ja se on tietysti hyvin teknistä tietoa, Stacktracea, niin se on niin kuin lähempänä tätä kehittäjätyökalupäätä. Elma R on myöskin sama, sekin pyörii kivasti sillä taustalla, eikä merkittävästi hidasta palvelun käyttöä, niin voi olla koko ajan päällä myöskin. No se, että kiinnostaako sitten yksittäistä kehittäjää kaikkien kymmenien tai satojen palveluiden tilanne, niin se on niin kuin debataabelia, niin se on vähän lähempänä tuolla seurantaa ja ylläpitoa. No sitten tämä Coderin sveitsiläinen linkkari, joka on ehdottomasti kehittäjätyökalu. Ja se on tuossa keskellä. En osannut oikein päättää, kumpaan päähän se menisi, koska sehän oli siis semmoinen kivasti asennettava, jonka voi laittaa sinne palveluun, että se on aina siellä palvelussa taustalla, mutta sen voi sitten käydä tarvittaessa laittamaan päälle, eli se ei jatkuvasti hidasta siellä palvelun toimintaa. No sitten Nyyrelikki, niin sitä... Okei. Ei. No, ei ole enää monta minuuttia, koitetaan kestää. No tota ei kyllä kestä. No niin, ehkä. Eli Nyyrelikki, niin en sano, että kaikkien pitää ehdottomasti ottaa se heti käyttöön, mutta mahdollisesti hidastaa toimintaa jonkin verran, mutta ei ihan kauhean merkittävästi. Ja tosiaan, koska se nyt on maksullinen härveli, niin sitä nyt en niin kuin heti suosilta sano, paitsi tosiaan sitten jos Azure-portaalin kautta, niin sen standardin ilmaiseksi, niin sitä voi sitten tarvittaessa ottaa käyttöön. Mutta enemmänkin sitten nämä IntelliTrain ja Remote Debugin, mitkä on sitten erittäin niin kuin propellihattu härveleitä ja hidastaa palvelun toimintaa merkittävimmässä määrin, niin ne on sitten semmoisia, mitä otetaan käyttöön sitten, jos on niin kuin aivan pakko. Ei millään muulla konstilla ei saada selvyyttä ongelmista. No, sitten tämä oli se meidän lähtötilanne, että oltiin saatu softa tuotantoon ja olisi haluttu luoda bilettää, mutta jouduttiin vähän vielä murehtimaan sen palvelun jatkon kanssa, niin mä väitän, että tässä on tämmöinen kattava työkalu se, että niin kun ottaa käyttöön, niin pääsee tuosta murheesta eroon ja pääsee keskittymään olennaisempään ja rentoutumaan sitten vaikka tuolla merenrannalla. Tässä mun setti. Saa kysyä nyt tai jos ei nyt uskalla, niin siinä on meili osat. Onko mielessä toiveita tähän väliin? Kuka ei halua kuulla lisää vinkumista, niin tulkaa kyselemään käytävillä tai laittakaa tosiaan meitä.